mutta yritä kaikessa, että homma jatkuisi. Käynnistä kello NYT nyt. Joo. On ollut ihan sikakiireellinen aamu tässä. Niin mä yritän nyt poistaa tämän kuntoilun tarpeen, että mä pääsisin sitten vielä aamupalalle. Jalat tapansa mukaan on absoluuttista muusia. Eilinen päivä oli kyllä tosi paha, kun mä vaan makasin. Ja nyt on taas ihan... Mä oon käynyt kahdella aamulenkillä tavallaan jo, joten ei ihmekään, että jalat on vähän freezing modessa. Eli tää on tää alkujäykkyys, tää on tää miehen surma, että silloin se niinku kokee kaikkein pahiten, että tää liikunta on vastenmielistä, kun ei oo saanut kroppaa käyntiin. Niin siinä vaiheessa yleensä mä niinku itteeni muistelen, niin en oo pystynyt tekemään tätä kuin 2 minuuttia sen takia, koska mä en ikinä tutkinut, mitä sen 2 minuutin tuolla puolella voisi olla. Perkeä, kun silmään menee. Mutta nythän sen tajuaa, että that's where the magic happens. Jos sä luovutat ekan 2 minuutin aikana, niin ei sun kroppa pääse käynnistymään. Ja itselläkin just se vastenmielisi osa on siinä alussa. Ja se pitää, sen läpi pitää puskea, niin sitten that's when you will reap the rewards, you know. Hyvä. En tiedä paljonko vedetään, koska ei ole mikään voittaja fiilis. Mut mä oon tosi varma, että iltapäivällä on taas niin voittaja fiilis, että tiedä vaikka aamulla syöty ruoka konvertuistuis energiaksi ja tulis uusi koronajumppa, koska on olemassa kahdenlaisia lähtöfiiliksiä. Tämmönen huono ja kankee. Ja sitten on semmonen, että sä vet niinku energisesti oikein haastavaa, että nyt treenataan. Niin sille on vaikea sanoa ei sille treenin kutsulle. Mutta tämmönen väkinäinen aamutreeni kiireen lomassa, niin ei ihmekään, että jalat protestaa. Sen läpi on vaan puskettava. Hyvä. Hyvä. Hienot valosateet. Tulee kunnon Blade Runner -väritys mun paitaan ja käsivarteen. Mä oon aina ollut sitä mieltä, että nää koronajumpat on osa taideprojektia ja olisiko niitä ikinä tullutkaan ilman koronaa, niin siinä mielessä koronaa on kiittäminen tavallaan. Vasta 3 minuuttia. Ei olisi kannattanut katsoa kelloa. Mutta tämän jälkeen päästään, tiettäkö, syömään. Tähän on nälkäkin. Viimeksi söin 4-5 aamulla protskupiirtelyn, kun lähin sitä ennen kävin kävelyllä ja nyt tein vielä kauppareissun tossa, niin kyllä on ollut tekemistä ja nyt pitää kiiruttaa kohta, että uuniin saattat, niin sit pääsee syömään. Ihana. Tuntuu kovin ansaitulta, kun on puurtanut jo koko aamun, tiedättekö? Oikein ihana. Niin, ajatelkaas. Me ollaan kuljettu aika pitkä matka näiden koronajuntienkin kanssa. En tiedä, olisiko ollut veikkauksia, että hommat loppuu ekan 4 videon aikana, mut eiks tää ole koronajumppa 38, niin aika kova sinänsä. No niin, tosta sen huomaa. Mä jouduin 4 minuuttia kärvistelee tässä ennen kuin jalat tajus, että me liikutaan taas. Ja ne ei lähetä enää sitä niinku vastenmielistä signaalia, että loppuhan sit enää vaan omasta asenteesta kiinni, että jaksaako jatkaa. Koska nyt kroppa ei anna enää mitään signaalia, että sä oot väsynyt, sun jalat on väsynyt, sun kädet on väsyneitä, vaan sä oot in the groove. Sä
Sä oot niin sanotusti mukana meiningeissä. Täytyy vaan aina ylittää se alun paskamaisuus, paskamainen tunnelma. Sitähän sitä pääsee vaikka mihin. Nyt peitty. Nyt muuten peitty. Ihan kokonaan valolla. Voi saatana, ota vähän. Mä otan sitä ekstra aikaa loppuun. Jos... Oi perkele. Ei näy mitään. Ei saatana. Mitä mä painoin? Älä. Oi vittu. Voi vittu, meni ihan vituiksi. Mikä vittu toi? Stopwatch. No niin, ei se mitään. Sori. Voi paska. No ei kannata olla liian OCD. Pääasia, että kuntailee. Se meni johonkin ihan ihme paskanäyttöön. Tossa oli nyt tommonen hengähdystauko, joten 18. Mä vedän itselleni penaltyy 2 minuuttia. Tai no vajaan 2 minuuttia, niin silleen, että tää treeni loppuu. Sikku sekuntikello lyö 12 minuuttia. Mä poistun hetkeksi aikaa kipudivensioon, kun mä en jaksa olla läsnä tässä sekuntien hitaassa kulumisessa, niin mikä välillä tässä on muualla, suokaa anteeksi. Mä käyn vähän niinku mun hengityksen laineilla. Nekin on semmosia aaltoja, niin siellä on kiva tepastella vähän aikaa. Aika aggressiiviset aallot on. Mutta ehkä ne onkin vähän enemmän semmoista rappuset. Jotenkin, kun ei paasaa niin paljon, niin happikin riittää paljon pidemmälle. Myöskään näitä käsiä huomiota tänään.
2 minuuttia vielä. Ja hyvä. Nyt se taas hävisi. 10-22 ja hyvä luja ote. Kepeistä. Toi on niin vammainen kuin toi aurinko, tiettekö? Se hävittää sen, mitä mun pitäisi nähdä kokonaan. Voi. Niin joo, se näyttö himmeni, niin sit mä en sitä enää nää. Onpa. Pitää ottaa ne näytönsäästöjä, jos sen semmoset on, niin pois. Niin tätä virhettä ei pääse enää ikinä toteutumaan. Nyt jäi vähän tämmöiseksi vajaaksi tää treeni, mutta pääasia, että tehtiin. Viimeinen minuutti. Joo, jäi vähän vajaaksi. Ei niinku... ei tee mieli pyydellä armoa, kun jäi näin paljon vajaaksi. Paska. Menin sieltä, missä aita oli matalin. Tai no en mennyt. Siellä, missä aita olisi matalin, niin mä en ois tees treenan. Mä oon melko varma siitä. Hyvä. No niin. Oh. Hyvä alku päivällä ja pääsee syömään ansaitusti. Jännä, kun ei toi valo enää mihinkään riittää. Ei se kamera oikein ymmärrä, mistä päin sen valon kuuluisi tulla. Ei riitä. Ei riittää, mutta se on tulkinnanvaraista. Kauhean kun täällä on sotkuista. En mä osaa olla nostamatta niitä liian ylös, mutta mä hyväksyn sen, että multa ei vipunostot onnistu. Se näyttää videolta niin, videolla niin tökeröltä, mutta sille ei mahda mitään. Tää asiatta tekee. Hyvä. Nyt päästään syömään sitten aamiaiselle tästä. Kiitos, että katselitte. Pitkä video. Ei muuta kuin moi.